soi. Joo. Vampyyri! Mikä? Joo. Ei oo pastori täällä nyt. Van Helsing täällä nyt. Mutta vampyyri, se on se, joo. Mä menen äkkiä tässä nyt se pastori sanoo. En ole pastori. Äkkiä sitä pastoria nyt pitäis löytää. Hei hetkinen, se on tossa. Pastori! Tää Van Helsing, kato morjesta. No, me saatiin puhelu jostain vampyyristä. Ei kai taas. Kyllä, jälleen kerran. Meidän on mentävä. No ei kai siinä sitten, menoksi vain. Niin, nimenomaan. Ota sinä kamera. Juu. No niin, pimeänä valaisijat taas. Pitkästä aikaa. Tosi toivissa. Vampyyri. Keneltä se puhelu muuten tuli? En mä tiedä, ei se edes kerinyt sanoa sen nimensä, kun oikeastaan ei se sanonut omaa nimensä, kun se ei tiennyt munka nimeä. Mutta se ei varmaan nyt sama vampyyri, kun sä löyt sitä aika kovaa. Hemmetin pimeyden valaisijat! Oisin pitänyt sanoa... Täällä on... syksy! Vastaahan minä kesällä heidät yritin murhata. No... Ei varmaankaan muita kuin... uudelle yrityskierrokselle. No, joo, katon nyt. Muistaaksä, kun mä kesällä sitä larppasin tonne roskikseen? No ehkä joku on vain vienyt roskia vaan. Se on se saakeli sama. Se on se sama vampyyri. Juman kautta. En haluaisi uskoa niin. Joo, tuolla on porttikin auki. Ei varmaan muuten ole jäänyt keneltäkään muuta kuin sille vampyyriltä. Van Helsing, minua alkaa ihan oikeasti nyt huolestuttaa pikkuhiljaa tämä juttu. Kai nyt, täällä on vampyyri. Mut tällä kertaa, jos me murhataan se, me laitetaan se luukku kiinni sitten, kun me se sinne roskikseen heitetään. Tai me viimeistään potkitaan sitä pari kertaa sillä, että se kuolee. Hetkinen. Mitäs me muuten Van Helsing tapettiin se viime kerralla? No sinä löyt sitä, taas uudelleen sanottuna, kovaa. No, tällä kertaa sitä kyllä pitää ampua sitä ketaletta. No sinä et sitä päiviltä saanut. Sinä, pastori, sinä koit varmaan 2 kuukautta huonoa omatuntoa siitä, että tappoi vampyyri. No mitä? No tappaminen. Kato nyt mitä saa aikaan saakeli, se on elossa. No älä nyt. Niin. No ei tässä Van Helsing nyt syyttely auta. Saatana sinun uskontos takia me tässä joudutaan uudelleen murhaamaan sitä. No ehkäpä. Jaha, tuo näkyy liikettä. Tuo näkyy just liikettä. Juu, nyt ei saatana. Joo, minäkin muuten näen itse. Onko ne menossa sinne? Onko sulla revolveria? No ei ole minulla. Minä luulen, että sinä olet. Hei, nyt minulla on idea. No. Sinä jäät syötiksi tuohon. En varmana. Sinä menet syötiksi tuohon. Odotas, me vedetään tuo penkki tuosta. Sinä jäät. Hei, Van Helsing, älä ole tosissasi. Miksi juuri minä? Sinä olet voimakkaampi tai vahvempi. Niin, mutta kun et sinä pysty murhaamaan sitä, kun mä näen, että sä oot syöttinen. Niin. Siihen poika menet keskelle. Ota kamera. No pakko ottaa tämä lamppu, jos noista ratisee aika paljon. No kai nyt kun täällä on vampyyri lähistellyt. Mut joo, pastori. Kuvaat mua nyt. Minulla. Pastori. No. Mä lähden nyt hakemaan sitä revolveria. Odota sä tässä.
vampyyri olisi tulossa aina. Niin varmaan. Okei, pastori. Pysy vaan rauhallisena. Onhan sulla raamattu mukana. Tämä oli kyllä aika jännä idea Van Helsingiltä. Mikä? Okei. Ehkä se oli... Okei, nyt minua alkaa jo vähän huolettaa. Vai jätti se Van Helsingin pystyn tänne. Ihan niinku... Vampyyri! Siinä olit täällä ihan minulle alkaa. Älä tule lähemmäksi! Jätti Van Helsingin nyt tän ihan ateriaksi vai? Ei, hän meni hakemaan revolveria, että voimme tappaa sinut. Ei ainakaan näe häntä. Minä kehotan sinua pysymään kaukana. Minäkään hakemassa pari työkalua. Nyt olisi mahdollisuus korata. Minä en ole tänne jäämässä, mutta Van Helsing käski minua jäämään tähän. Voi mitä minä teen? Voi kun mitä minä teen? Okei, pastori, nyt pitää järkeillä tämä asia nopeasti. Minä voin joko karata. Minä voin joko nyt karata tässä tilanteessa ja mennä etsimään Van Helsingin ja ilmoittaa, että vampyyri on täällä. Tai sitten minä en riko sääntöjä ja minä jään odottamaan tähän, niin kuin Van Helsing käski. Ja minä hänen sääntöjä kyllä riko. Tai käskyjä. Vai mitä minä teen? Nyt mä kyllä lähden täältä. Van Helsing! Siinä sinä olet, se vampyyri tuli tänne. Eikä tule. No kyllä tuli. Miten minä sen sulle vakuutan? Laita perseestä takas tuon penkkiin. No kun se tuli tuosta ja se meni tuonne. Sanoi, että hän hakee muutaman työkalun. Van Helsing, nyt keksi jotain. Mä oon keksinyt jotain. Istu. Minä menen tuonne puskaan. No voi nyt. Tämä on sitten parempi myös toimia. Minä en halua kuolla täällä tänään. Niin. Ootas pastori. Tää revolveri katos. Miten niin katosi? Otin se. Ootas. Missä tää nyt on? No ei kyllä parempaa. Parempaa löytyy. Van Helsing! Van Helsing! Ei ole Van Helsing auttamassa. Van Helsing, nyt olisi parempi tulla. Ei mitään. Mikä? Ei mitään. Ei siellä ole mitään. Voi ei. Nyt saatoin... Sähän oot kyllä oikees. Nyt sinä koet vaan palautella minua Van Helsingissä. Niin. Sinä huijasit se. Van Helsing on tuolla. No, sinua on syytä huijata.
No, minun lienee parasta tässä lähteä sitten. Joo. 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 Niin, Taskulamppu löytyy ja revolveri on sitten taskussa. Joo. Joo. No, toivotaan onnea. No. No nyt se ketälle kyllä kuolee. On aika päästä tästä kaikesta eroon. Sitten aikani tehdä hommaa, vitsi on loppu. Mutta ensin. Isän, pojan ja pyhän hengen nimeen. Mitä? Ei! Aamen. Saatana. Sinne se jäi. Van Helsing! Minulla on hyviä uutisia. Se vampyyri on tapettu. Vampyyri karkattelee, että se ei ole hyviä uutisia. Otas kamera. Mikä? Kamera. Mutta kuitenkin. Van Helsing, minä tapoin sen vampyyrin. Otas mä yskösen kännini pois. Mikä oli? Minä tapoin sen vampyyrin. Minä ammuin sitä. No Minä hyvä, nielasin sen. Odota hetki, mä otan takin pois. Ilon aika, mä en tiedä miksi mä otan takin pois. Jumalauta nyt! Nyt on kyllä. Jos tuntuu faktorit me. Noniin. Lähdetään sakeen. Otas sä tässä. Lähes tonne, en tiedä mitä varten. Sä oot halunnut nähdä tätä, tää on varmaan aika radikaali. Ei kun roskikseen vaan taas. Jaa. Viedään se ketalle takaisin sinne pesäänsä. Itse asiassa, pastori, mulla on vielä yksi temppu. Otas vähän välimatkaa. Jaha. No ainakin se on tapettu. No. Ootas, mikä sinun?